moro, se on pitkästä aikaa, Peikko taas täällä. Joo, ajattelin tehdä tämmöstä videota, kun ei ole pitkään aikaa tällaista höpöttelyvideota tehnytkään, niin ajattelin vähän päivittää näistä mun tekemisistä viime aikoina, ja minkä takia mä tulen vielä jatkossakin tekemään vielä vähemmän videoita. Mutta ei kai siinä. 400 tilaajamäärän raja alkaa olemaan kohta lähellä. Pakkohan siihen jonkinlainen spessuvideo tehdä sen kunniaksi. Olen miettinyt tässä kauan, että jos mä tekisin sellaisen 500 tilaajaspessun, olen ihan vielä suunnitellutkin, mitä mä voisin tehdä. Tässä yksi päivä kehitteli sellaista ajatusta, että jos mä tekisin jonkun biisin 500 tilaajamäärän kunniaksi. Koska viime aikana mä oon hommannut nytten sellaiset musalaitteet, missä mä voitais kohta käydä. No mä olisin kohta näyttää teille, mitä on hommannut. Ja mä julkaisen sen Peikko Veikko artistin nimelläni luonnollisesti. Minkähän tyyppistä musiikkia mä teen, en minä tiedä. Saas nähdä. Sieltä voi tulla jatsia, rappia tai tansseja tai heviä tai mitä nyt sieltä irtoaa. Joo, ja sitten tästä vielä tulevasta ajasta. Me en tuu varmaan kahdesti tekemään videoita. Mä oon enemmänkin aktiivinen tuolla Snapchatin puolella, eli mä teen päivittäisiä snappeja siellä. Ja syy on siihen, minkä takia en tee YouTubeen nyt videoita, on se, että mä oon saanut nyt todella ison roolin tulevasta kesästä, tai siis tulevan kesän kesäteatterista. Ja siihen mä meinaan nyt paneutua. Mä en oo ikinä saanut aikaisemmin niin suurta roolia kuin nyt. Ja mä oon sentään ollut kesäteatterissa, tai mä aloitin kesäteatterin harrastuksen näyttelijänä 2000 vuonna. Eli tästä on nyt niin kuin 16 vuotta aika. Ja on ollut hetkinen Kuhmossa, on 2000 ja 2001. Sitten Helsinkiin kun muutin, niin mä aloin harrastaa kesäteatterin täällä 2012, 2013, 2014 ja nyt on 2016. Eli jos ne ynnätään yhteen, niin tää on kuudes kesä, missä mä näyttelen kesäteatterissa. Ja tää rooli on iso. Ja mulla on hirvittävästi opeteltava noiden vuorosanojen, koska ymmärtääkseni toi mun rooli, mikä tulee olemaan, niin se on toiseksi suuri rooli tossa. Rosvo Rope on näytelmän nimi, ja se on nyt nykyään ihan ammattipohjainen teatteri. Aiemmin se, missä mä oon ollut, niin se on ihan harrastuspohjaisella, mutta nyt se on niin kun taso noussut ammattipohjalle. Eli tässä on nyt suuret kuviot edessä päin. Eikä, että mulla muuta on tässä mielessä. Katsotaan, mitä mä keksin 400 tilaajamäärän kunniaksi. Se on ihan tosi lähellä. Se on tosi lähellä. Jos teillä on jotain ideoita, niin kertokaa ihmeessä. Ai niin joo. Ne vehkeet. Elikkä Venomin M-audio. No nyt tässä hetken aikaa pölyttymässä, koska me nyt kerkee oikeesti soittaa noin teatteriharkat vie aikaa vähän. Elikkä tää on tämmönen syntetisaattori. Ja täältä saa niinku kivoja soundeja esiin. Ei mitään perus sellaista pianoa, vaan tässä on niinku efektejä ja muita tämmösiä raitoja ja multitrackkejä. Et tässä on pieni opetteleminen tietysti erikseen, että miten mä saan sieltä ulostettua sinne softalle. Ja tässä on ihan peruskosketin soitin. Tosin tää välillä jumii, mutta kun painaa yhtä aikaa jotain soundeja. Jotain raitoja mä oon tossa kehitellyt vähän aikaa sitten tuolla yhdellä musasoftalla, mutta katsotaan, milloin mä saan sen päätökseen.
Toivottavasti joskus. Ehkä siitä tulee sitten 500 tilaajamäärän spessubiisi. Who knows? Yes. No, ei mulla tässä tämän erikoisen. Tämä oli tämmönen höpöttelyvideo ja vähän semmonen tilapäivitys samalla. Että mitä mulle kuuluu. Olen vielä erossa. Yes, ei muuta kuin. Hyvää illan jatkoa ja mukavaa kevään odotusta. Moikka.